Terve kaikille ja tervetuloa seuraamaan meidän tän illan webinaarilähetystä. Meillä on lähetyksessä teemana sijoitusmarkkinoiden ja talouden näkymät syksylle 2022. Mun nimi on Timo Turti ja työskentelen Danske Bankin kehitystehtävissä ja on tässä lähetyksessä sitten moderaattorina ja meidän asiantuntija vieraana näitä teemoja avaamassa. Niin meillä on meidän senioriastrategi Kaisa Kivipelta, moikka. moikka. Ja sitten meidän pääekonomisti Pasi Kuoppamäki, morjesta. Moi no, moi. Eli Kaisa ja Pasin kanssa avataan näitä taloudessa ja markkinoilla nyt viime aikoina näkyneitä keskeisiä tapahtumia, ja luotsataan sitten näkemyksen pohjalta eri teemoja, sitten tuolta sijoitusnäkemyksen puolelta, mikä julkaistiin, taisi olla tuossa elokuun-syyskuun vaihteessa, niin näitä teemoja ja miltä näyttää tämä sijoitusmarkkina tällä hetkellä ja näkymät sitten tuolta Kaisan puolelta ja sitten nämä talouden keskeiset teemat, mitä näkyy globaalisti ja mitä sitten näkyy Suomen talouden osalta, niin Pasin kanssa käydään läpi. Ja tässä on itse asiassa ihan tuoreeltaan tänäänkin näkynyt vahvasti esillä julkisuudessa esimerkiksi tämä Pasin ja Pasin tiimin julkaisema suhdannekatsaus, missä näitä teemoja myös on otettu esille. Noin 30 minuuttia arvioitu lähetyksen kesto. Voitte laittaa meille tämän lähetyksen aikana kysymyksiä tämän kysymys toiminnon kautta sitten tuonne chattiin, niin poimin niitä sitten sopivassa kohtaa tässä käsittelyyn. Ja mennään oikeastaan sitten aiheessa eteenpäin. Jos katsotaan nyt sitten vaikka tätä vielä taustoitusta tähän näin, niin mitä Pasi taas nostaa esimerkiksi talouden näkökulmasta ehkä semmoisia keskeisiä, jos vähän kerrataan, mitä viime kuukausina on niin tapahtunut taloudessa, niin minkälaisia asioita siellä tota niin vahvasti näkyy? No, odotukset talouden suunnasta on heikentyneet edelleen, eli globaalitaloudessa on, on niin kuin heikkenevää. Ja, äh, nyt keskeisiä tekijöitä siellä taustalla on se, että inflaatio on osoittautunut paljon sitkeämmäksi tekijäksi, mitä on odotettu. Ja keskuspankit on sitten ollut pakotettuja reagoimaan siihen ja ovat lähteneet kiristämään rahapolitiikkaa. ehkä kiivaammin kuin mitä myöskin olisi aikaisemmin odotettu. Ja kaikenlaista epävarmuutta on edelleen maailmassa paljon ja nämä ovat omiaan heikentämään kuluttajien kuin yritystenkin tunnelmia. Mm. Et jos tässä katsotaan yritysten ostopäällikköindeksejä, niin nähdään, että trendi on ollut tänä vuonna laskeva. Ja tässä taustalla on monta tekijää. Euroaluetta koettelee ehkä tämä energiakriisi kaikkein pahiten. Yhdysvalloissa energian osalta on parempi tilanne, koska he ovat energiaomavaraisia ja jopa vievät, vievät tuota energiaa. Ja heillä taas on sitten omat haasteensa, että talous on ylikuumentunut ja työvoiman tarjonta ei ole palautunut pandemia edeltäneille tasolle ja keskuspankki joutuu siellä kiristämään rahapolitiikkaa paljon kiivaampaa tahtia kuin Euroopassa ja sillä sitten on taas talouskasvua hillitseviä vaikutuksia. Aivan. Ja jos kuluttajaluottamusta katsoo, niin se on tosiaan romahtanut joka puolella Euroopassa enemmän kuin Yhdysvalloissa. Yhdysvalloissa se työmarkkina on aika vahva ja Palkat ovat nousseet nopeammin, mikä tietenkin kuluttajan kannalta on hyvä uutinen. Itse asiassa nyt kun energiahinta on tullut hieman alaspäin siellä, niin kuluttajan ostovoima saattaa jo parantua tästä loppuvuodesta. Mitäs muuten tuossa kesällä, onko siellä keskuspankit kesällä, olet aktiivisia nyt tähän syksyyn tullessa, tai minkälaisia toimia sitten esimerkiksi inflaatiota vastaan taistelussa tai muuten siellä on tehty? No kyllä on tehty toimia ja keskuspankit on yllättäneet sitten yllät, isoakin korotuksilla, että Euroopan keskuspankikin sitten niin kuin, Yllätti markkinat 75 korkopisteen nostolla ja Yhdysvalloissa on nähty vastaavanlaisia. Ja Ruotsin keskuspankki tässä tällä viikolla yllätti sadan korkopisteen, eli kokonaisen prosentin koron nostolla. Eli ovat nyt sitten heränneet siihen, että keskuspankkien täytyy tehdä jotain tälle inflaatiolle. Siihen liittyy sitten se riski, että he ovat ajamassa taloutta taantumaan omalta osaltaan. Kun hillitään kokonaiskysyntää, niin se ei välttämättä ole aina niin riskitöntä. Tämä on isoja liikkeitä. Ja jos nyt ihan muista väärin, jos katsoo vaikka mikä monen meidän taloudessa näkyy, vaikka Euribor, vaikka monen meidän lainat on vaikka asuntolainat sidottu, niin eikö nämäkin kesällä vielä ollut aika lähellä mentiin nollatasoa, mutta sitten on aika nopeeseen tahtiin tässä kesän aikana erityisesti noussut just varmaan näistä liikkeestä johtuen? Joo, alkukesästä oltiin vielä aika matalalla siellä vähän ollut yläpuolella, mutta kesän mittaan on tullut selvästi ylöspäin ja nyt 12 kuukauden Euribor ylittää jo 2 prosenttia ja pahoin pelkään, että suunta edelleen ylöspäin. Aivan. Mitä sitten, jos katsotaan peräpeiliä vielä niin markkinoiden näkökulmasta, niin mitä esimerkiksi tuolla osakkeissa ja korkomarkkinoilla, niin Kaisa, mitä siellä on näkynyt? No, tämä vuosi on ollut täysin poikkeuksellinen, jos mietitään viime vuosia, kun varsinkin osakemarkkinoilla on nähty monta vuotta nousevaa kurssikehitystä. Totta kai meillä oli koronakriisi, joka hetkellisesti sai kurssit laskuun, mutta siitäkin toivut, toivuttiin hyvin nopeasti. Mutta oikeastaan sitten tämän vuoden aikana ää, kurssit on laskeneet ää, voimakkaasti. Tässä on monta tekijää taustalla. Yksi tekijä on tosiaan tämä pitkään jatkunut inflaatio, joka on saanut keskuspankit sitten viimein nostamaan niitä korkoja. Ja ihan vaan pelkästään se korkotason nousu laskee osakkeiden arvostusta, koska ne tulevat kassavirrat diskontataan pienempään nykyarvoon. Sen lisäksi tietenkin öljyn korkea hinta, Ukrainan sota, energiakriisi, hidastuva talouskasvu on kaikki tekijöitä, jotka ovat sitten saaneet osakemarkkinat hermostumaan. Kesän aikana nähtiin aika voimakas ralli osakemarkkinoilla ja silloin varmasti moni jo ajatteli, että tämä kurimus olisi tämän vuoden osalta ohi, mutta valitettavasti tilanne näyttää siltä, että ei olla vielä vielä käännytty toipuma, toipumista kohti, koska meillä on vielä se taantuma vasta odotuksissa pitkälti ja tuota tuloskasvunkin osalta odotetaan heikkenemistä. Sitten korkosijoitusten osalta äh, ja korkomarkkinoiden osalta myös ä, tilanne on ollut poikennut hyvin paljon viime vuosista. Me ollaan pitkään totuttu siihen, että, että korkosijoitusten ä, tuota, tuotot, juoksevat tuotot, eli ne kuponkikorot, mitä korkosijoituksista saadaan, on ollut hyvin alhaisia. Ä, nyt sitten tietenkin, kun keskuspankit nostavat korkoa, se nostaa tätä yleistä korkotasoa myös. Ä, ja sitten tämä ä, nousevat kuponkikorot näkyy sitten korkosijoitusten. Tuo, heikkona tuottona eli on se on aina hyvä muistaa että jos korkotaso nousee niin korkosijoituksen arvo laskee mm. ja toisinpäin. Tämä nyt arvokehitys on sitä kautta ollut aika ehkä rumankin näköistä, jos katsoo kyllä. Korkosijoituksissa. Et se on ollut aika poikkeuksellista että korkosijoituksista tulee niin huonoja tuottoja, tuottoja myös niistä niin kuin turvallisemmista rahamarkkinasijoituksista tai valtionlainoista. Mutta nyt sitten tällä hetkellä tämä korkotaso, mitä esimerkiksi valtionlainoista saa, alkaa olemaan jo aika houkutteleva. Ja jos monta vuotta on hoettu sitä, että osakeille ei ole vaihtoehtoa, there is no alternative, niin nyt näyttää siltä, että alkaa olemaan vaihtoehtoja osakesijoituksille. Alkaa tulemaan tuottoja korkosijoituksista ja ne myös ehkä tarjoaa sitä suojaa pääomalle, mitä ei alkuvuonna nähty sieltäkään ikään kuin tämmöinen omaisluokka jakauma, jos mietitään, että vähän perinteisesti puhutaan osakkeista ja korosta niin siellä koroissakin rupeaa olemaan semmoista ikään kuin sitä juoksevaa tuottoja ja taas ehkä sitä kautta mahdollis Kyllä. mahdollisuutta saada jonkinnäköistä kompensaatiota myös sieltä puolelta, eikä pelkästään, että se on ns. pakollinen paha, jonnekin pitää hajottaa, jos kaikkea voi laittaa osakkeisiin. Niinpä, juuri näin. Eli tilanne on siinä mielessä palaamassa normaaliin, että mm -hmm. kurssilaskuthan kuuluu normaaliin osakemarkkinan kehitykseen. Tietenkään se ei ole kivaa, se on aika tuskallista voi olla monelle, ja etenkin kun mekin odotetaan, että tämä heikkousmarkkinoilla jatkuu. Justtään. mutta sitten Mut, taas normaalissa niin. markkinassa sieltä voi, voi paeta osakemarkkinoilta turvaan sinne korkomarkkinoille ja sieltä on historiassa ollut aina tarjolla, pois lukee viimeiset kymmenen vuotta tuottoa. Aivan. No miten jos mennään eteenpäin, sitten jatketaan Kaisa vaikka sun kanssa, jos katsotaan niin kuin markkinaodotuksia nyt sitten tästä eteenpäin, niin minkälaiset esimerkiksi just tuloskasvuodotukset, tässä tulee aika paljon, voisi sanoa, että jos tietenkin aina on vähän negatiivista, mm. niin no varmasti monesta hyvästä syystä se on tänä vuonna ollut erityisen negatiivista, mutta mitkä nämä esimerkiksi niin kun miettii osakesijoittaja ja miettii, että miten yritysten tulokset kasvaa ja miten se sitten heijastuu esimerkiksi sitten taas osakkeisiin, onko ne arvostukset kuinka järkevällä pohjalla, niin mites tätä näkymää heijastelet? No, jos lähdetään siitä, että alkuvuoden aikana yritysten tulokset on ollut ihan kohtuullisen hyviä. Mm. eli siellä on vielä toimitettu vanhoja tilauksia ja, ja siinä mielessä se, se heikkous, mitä me nyt odotetaan, ei ole näkynyt vielä yritysten tuloksissa niin merkittävissä määrin. Mä Toki nyt esimerkiksi yhdysvaltalaisissa S&P 500-indeksin äh, tuota, yhtiöiden raporteissa nähtiin san, sana taantuma, Mm. Äh, no, äh, melkein puolessa näistä 500 yhtiöstä, mikä on viimeksi näin paljon sanaa taantumaan käytetty yritysten tulosjulkistuksissa, olikaan se 2010. Mm. E Eli nyt ollaan, niin yrityksetkin jo tietää, että tässä edessäpäin on heikompaa talouskasvua ja todennäköisesti heikompaa tuloskasvua. Tämä ei vaan näy vielä merkittävissä määrin äh, analyytikoiden ennusteissa. Eli kun katsotaan tätä tuloskasvuennustesta seuraavalle 12 kuukaudelle ja katsotaan koko indeksiä koko tätä globaalia indeksiä, niin siellä tuloskasvuennuste on vielä positiiviset, 4,8 prosenttia. Ja jos otetaan pois sieltä energiayhtiöt, tai tässäkin on käytetty fossiiliset polttoaineet, koska aika iso osa tuloskasvusta tänä vuonna on tullut energiayhtiöiltä, hmm. jotka on päässyt hyötymään tästä erittäin korkeasta öljyn ja maakaasun Jos jätetään nämä poikkeuksellisen suuret tuloskasvut pois, niin siltikin Tuloskasvu on siinä nollan paikkeilla seuraavalle 12 kuukaudelle. Mm. Ja jos ajatellaan esimerkiksi Yhdysvaltojen, Yhdysvaltoja käytetään esimerkkinä, koska sieltä on pitkä historia, niin ei olla nähty yhtään taantumaa Yhdysvalloissa, jolloin tulokset ei olisi painunut negatiiviseksi vuoden takaiseen verrattuna. Eli aina taantumassa tuloskasvu kääntyy alaspäin. Eli nähdään tulos, tulosten laskua vuoden takaiseen verrattuna. Mm. Ja joten tämmöinen tilanne, että tuloskasvu säilyisi positiivisena tai plussan puolella on hyvin epätodennäköinen, kun mennään globaaliin taantumaan. Ja sitten arvostuksessa, niin onko nämä sitten tätä varten niin <coughs> näkyykö, että ne olisi vielä liian korkealla vai no, niin no, näitä? No kyllä, että kyllähän arvostukset on laskeneet, mm. mutta ne on laskenut syystä. Varsinkin Euroopan kehittyvien markkinoiden Japanin äh, osalta äh, talouskasvu tulee olemaan erittäin heikkoa. Eurooppa ja Japani kärsii tästä energiakriisistä valtavasti. Eurooppalaiset teollisuusyhtiöt on, on suuressa pulassa nyt tulevan talven aikana. Ja, ja Yhdysvalloissa toki Yhdysvaltalainen talous ja Yhdysvaltalaiset yritykset on vähän paremmin suojassa näiltä, niin kuin, mm. vaikkapa globaan, globaaliin kysynnän, koska siellä on niin vahva oma kuluttaja, jotka ajaa sitä paikallisten yritysten kysyntää myös. Mutta mutta kyllä toi arvostustaso on vielä erittäin korkea. Ja se on aina hyvä muistaa, kun katsoo P-lukua, että siellä on se hinta, se P mm. ja sitten siellä on se E, se tulosodotus. Ja nyt jos ajatellaan, että tämä tuloskasvuodotus tällä hetkellä on liian korkea yhä, niin silloin me ei voida myöskään luottaa tuohon P-lukuun suoraan. Miten sitten, jos katsotaan tätä talouden kuvaa sitten vähän tähän jatkumona, niin mitäs Pasi, Näet, jos katsotaan nyt tätä globaalia taloutta tässä kohtaa, niin mennään tuohon Suomeen, Suomeen erikseen tuossa loppuvaiheessa, niin miten tämä globaalin talouden kuva näkyy tästä eteenpäin, että jos katsoo vähän vaikka positiivisen ja negatiivisen skenaarion kautta tai ehkä vähän mikä sulla odotusarvoisesti on tässä niin kuin näköpiirissä, niin lähdet purkamaan. Joo, eli se tavallaan kokonaiskuva Euroopalle, euroalueelle on se, että nyt ollaan menossa talveen kohti taantumaan. Mm. Tämä energiakriisi koettelee siinä määrin ja korkojen nousu tuntuu myöskin että et, et, niin Saksa, Saksa painuu taantumaan ja koko euroalue painuu taantumaan e, pikkuhiljaa. Ja tällä on toki vaikutuksia myöskin Suomen talouteen ja täällä energia näyttelee suurta roolia. Yhdysvallat sen sijaan sitten näyttäisi olevan vielä loppuvuoden ajan kasvussa, mutta sielläkin sitten ensi vuoden alkupuolella nämä Fedin nopeat korkojen nostot alkaa tuntua siinä määrin, että sielläkin sitten talouskasvu hyytyy ensi vuoden puolella. Vähän Eurooppaa jäljessä. Yleensä tämä menee toisinpäin, että mitä Yhdysvallat edellä, niin Eurooppa perässä tällä hetkellä Eurooppa. Ajautuu taantumaan ensin. Joo, sitten asiassa tulikin tuommoinen kysymys tässä välissä, että tässä on itse asiassa ehkä sopiva kohta käsitelläkin. Että ensimmäinen kysymys, että miksi Yhdysvaltojen pohjoinflaatiosta on tulossa ongelma, ja ehkä tämä toinen, mitä jossa vähän niin kuin viittasitkin äsken, että miten tämä Yhdysvaltojen korkojenosta tulee näkymään Euroopassa tulevaisuudessa. Miten sä lähtisit näitä avaamaan? Joo, tämä inflaation rakenne. Molemmissa, sekä Euroopassa että Yhdysvalloissa, on korkea inflaatio, mutta inflaatio rakenne ja taustamuuttujat ovat vähän erilaisia. Mm. Eli Euroopassa nyt on pitkälti tämä energiapula siinä taustalla. Toki elintarvikkeet on kallistuneet ja jossain määrin pienesti palvelutkin, mutta Yhdysvalloissa siinä taustalla on paljon enemmän työvoimakustannusten nousua. Mm. Energia näyttelee pienempää roolia, etenkin nyt kun raakaöljyhinta on tullut alaspäin, polttoaineet halventuneet, niin se on muut kustannukset, jotka siellä nousee, ja se pohja inflaatio on kohonnut paljon ja se kertoo niin inflaation laaja-alaistumisesta ja työmarkkinoilla palkat nousee huomattavan nopeasti ja tavallaan tämä on enemmän kotimaisen kysynnän tuoma ongelma ja se on asia, mihin keskuspankki pystyy paremmin vaikuttamaan. Että vaikka Euroopan keskuspankki nyt nostaa ohjauskorkoja, niin eihän se tuo sähköä meidän töpseleihin, ei se ratkaise energiakriisiä. Yhdysvalloissa ei ole varsinaisesti energiakriisiä ratkaistavaksi, vaan se on niin ylikysyntäongelma ja he pyrkivät hillitsemään sitä kotimaista kysyntää siellä näillä toimillaan. Aivan. Mutta tosiaan tässä on nähtävissä erilaisia ää, positiivisia ja negatiivisiakin skenaarioita. Parhaassa tapauksessa, jos me saadaan vaikkapa Suomessa Olkiluoto kolme käyntiin, sataa riittävästi, että tulee vesivoimaa, kaikki menee hyvin, niin että energiakriisi pysyy aika lievänä sitten Euroopassa. Ja on nähtävissä myöskin niin sillä inflaation puolella ehkä muitakin kehityskulkuja. Et tässä nähdään, niin että raakaöljyn äh, hinnat on jossain määrin tulleet alaspäin ja huippulukemista. Tuossa on tämä Baltic Dry kuivarahtiindeksi, joka on tullut alaspäin, kertoo sitä, että rahtikustannukset on tullut jonkun verran alaspäin. Me tiedetään kotimassa bensapumpulta, että 95 on halventunut siellä jo. Eli on asioita, jotka ei ole enää niin kuin edes huippuhinnoissa ja on toiveita siitä, että inflaatio voisi tulla ensi vuonna alaspäin. Tämä olisi todella hyvä uutinen kuluttajille ja se antaisi myöskin sitten niin keskuspankeille mielenrauhaa, että heidän tarvitsisi kiristää rahapolitiikkaa niin paljon enää. Ja tässä tapauksessa niin talous Kasvu voisi päästä sit jaloilleen ensi vuonna jo niin kohtuullisessa määrin. Mutta sitten onhan tässä pelottavia piirteitä. Edelleenkin kaikki se, mitä tapahtuu Ukrainassa, mitä tapahtuu niin kun Venäjän raaka-aineviennin puolella, että sieltä vielä pienesti tulee Eurooppaan kaasua Unkarin kautta muun muassa, mutta se on aika vähin jäänyt. Ja nyt tänä talvena vielä kaasuvarastot on Euroopassa aika täynnä että mennään niin sellaisessa kohtuullisessa tilanteessa tähän talveen. Mm. Sitten meillä on seuraavakin talvi, eikä me nyt ehditä taikoa sitä kaasua. Niin kuin kovin suurta määrää LNG voidaan tuoda vähän enemmän, mutta mm. ei sitäkään ole niin korvaamaan sitä koko venäläisen kaasun määrää, joten meillä voi olla toinen hyvin vaikea talvi edessä ja tämä olisi aika iso isku sitten niin kuin Euroopalle ja tarkoittaisi pidempää heikomman kasvun jaksoa. Miten jos katsoo niin globaalia taloutta mukaan lukien vaikka kehittyvät markkinat ja katsotaan niin kuin talouskasvua globaalisti muuten, niin Onko muuten tota, niin, minkälaiset näkymät sitten esimerkiksi tuon ensi vuoden osalta ja loppuvuoden osalta? No, Kiinassakin, joka nyt on Euroopan ja Yhdysvaltojen hyvin iso, iso talousalue, niin kasvunäkymät on myöskin aika heikot. Siellä jonkun verran näkyy se, että kun länsimaalaiset ostaa vähemmän tavaraa, niin se, se sitten niin iskee Kiinan teollisuuteen. Koronarajoitukset ovat edelleen haitanneet Kiinan talouden elpymistä. Kiinteistösektorilla on edelleen suuria ongelmia, niitä on ollut jo vuoden verran ja niitä ei saatu vielä ratkottua siellä. Ja Kiinan hallituksen omat elvytystoimet näyttää vaikuttavan vähän aikaisempaa niin heikommin siihen talouden yleiskuvaan, joten sielläkin on hitaampaa kasvua nähty. Yhdysvaltain keskuspankin nopeat koronastot haittaa monien kehittyvien talouksien tilannetta ja, ja siellä on niin vaikeita, vaikeita tilanteita edessä, jos korot vielä pitkälle tästä nousee ylöspäin miten ehkä näet semmoisia, niin kuin, vähän niin kuin sitten positiivisia skenaarioita, että ne nostit yhtenä tänne, että jos nämä vähän niin energiahinnatkin vaikka Euroopassakin asettuu, niin se vähentää inflaatiota ja sitä kautta totta kai muutenkin kuluttajille täällä on hyvä. Onko jotain muita semmoisia ikään kuin asioita, jotka vaikka helpot helpottuessaan niin näet, että on sitä ajureita tai talouden positiiviselle kehitykselle? No on, sanotaan, että on jotain vakautta luovia juttuja edelleen olemassa, että niin Yhdysvalloissa kuin Euroopassa on paljon avoimia työpaikkoja. Mm. Ja nyt vaikka joutuukin työttömäksi, niin on iso todennäköisyys siellä, että löytää edelleen uuden työpaikan ja tämä tuo tiettyä vakautta tänä epävarmana aikana mm. tähän, tähän maailmaan. Ja sitten toki niin kuin tässä ajassa investoidaan paljon siihen, nyt Euroopassakin investoidaan hurjasti uusiutuvaa energiaa, kotimaiseen hmm. energiaan ja tämä tuo niin kuin mahdollisuuksia yrityksille ja, ja töitä ihmisille. Aivan. Eli ikään kuin vaikka tästä tulee monta vastatuulta, mutta myös tämmöinen tietty tilanne, että ihmisillä on lähtökohtaisesti kuitenkin työllisyystilanne hyvä ja niin auttaa tuomaan semmoista tiettyä, hmm. niin kuin, mitä voisi sanoa, turnauskestävyyttä kuitenkin tässä. No näin näin voisi sanoa, että vaikka tuntuu siltä, että rahat on nyt tiukilla ja monilla onkin, niin hmm se työpaikan säilyminen on kuitenkin myös melko todennäköistä tässä tilanteessa. Aivan. No mites, tota, niin Kaisa, jos sitten sijoitusnäkemyksessä, miten nämä tota, niin, markkinoiden teemat painottuu, että mitä te painotatte nyt sitten, kun katsoo, globaalia sijoitusmarkkinaa, siis siellä on mukana sitten erilaisia omaisuuslajeja, korot, osakkeet ja sitten siellä niitä eri painotuksia, niin miten sä lähtisit purkamaan, että miten, miten te nyt tällä hetkellä maailman näette ja millaisia sijoituksia painotatte näkemyksessä? Ja jos lähdetään siitä tärkeimmästä päätöksestä tässä taktisessa allokaatiossa eli tässä hetkellisessä suosituksessa, että mikä nyt on paras toimintatapa, niin me suositellaan, että osakkeita kannattaa alipainottaa. Se tarkoittaa sitä, että jos sulla on joku tietty, tietty paino, mikä sulle on hyvä pitkällä aikavälillä, niin nyt niitä osakkeita kannattaa olla piirun verran vähemmän kuin mm. mitä normaalisti olisi. Ja se johtuu ihan siitä heikosta näkymästä, mikä taloudessa on nyt ja siitä, että tämä tuleva... Ää, Tulosten heikentyminen ei vielä näy ennusteissa eikä näy vielä todennäköisesti pörssikursseissakaan. Ja, ja näitä riskitekijöitä on paljon. Vaikka on niitä positiivisiakin tekijöitä, niin kyllä niitä negatiivisia tekijöitä no, on. Tässä voisi heittää <coughs> kysymyksen, mikä on tullut. Eli täällä tota, niin, viitataan siihen, että meidän asiantuntijat ovat kovin synkkämielisiä täällä. Ja, tota, niin, että kuinka lähellä ollaan sitä jopa pörssiromahdusta ja kannattaako nyt luopua osakkeista. No se täysin osakkeesta luopuminen on, on tuota, siinä mielessä hankalaa, koska, koska se suurin riski, mikä siinä on, että voi olla, että saa myytyä hyvään aikaan mm. ennen pörssiromahdusta, mutta se riski tulee siinä, että osaako palata markkinoille takaisin oikeaan aikaan. Mm. Ja sitä on tietenkin vaikea sitten niin kuin hahmottaa, että mikä se olisi ollut se tuotto, jos se olisi ollut just silloin pohjalla, markkinoilla ostamassa takaisin niitä osakkeita. Mutta sen, sen toteuttaminen on hyvin hankalaa ja jos siinä onnistuu, niin todennäköisesti se johtuu enemmän tuurista kuin taidosta, koska parhaat ammattisijoittajatkaan ei ainakaan järjestelmällisesti pysty siinä. Se on se tämmöinen, että palataan, kun markkinoilla ikään kuin näyttää paremmalta, niin yleensä hinnat on jo kihonnut aika paljon. Se on menetetty tuottoa yleensä jo aika paljon. Jos ehkä suhteuttaa tätä näkemystä, niin eikö tämä vähän näemme, että tämä niin sanotusti mallisalkkuun perustuva suositus, että se perustuu sitten, pitää suhteuttaa siihen omaan niin kuin pitkän aikavälin profiiliin, että kuinka paljon muutenkin sitten vaikka osakesijoituksia, muita omaisuuslajeja on salkussa ja siihen suhteutettuna täällä on tämmöinen alipainotus sitten, mikä Kyllä. teidän näkemyksessä on. Juuri näin. Että se, että lähtee ajottamaan markkinaa, niin, niin harvemmin onnistuu, että kyllä järkevämpää on pitäytyä siinä pitkän aikavälin suunnitelmassa, mutta voi hieman niin kuin säätää sitä painoa ja aina tietenkin varmistaa myös, että on siellä sellaisia oikeanlaisia yhtiöitä tai oikeanlaisia markkinoita, että jo ole vaikka isoja riskikeskittymiä, että on yksittäistä yritystä tai yksittäistä markkinaa paljon. Niitä suhteessa hajotus, siihen myös, Ajallinen no. hajautus monesti nostaa tässä kohtaa esille, että Kyllä. jos markkinan niin kun, ajoitus mietityttää, ja totta tota, niin, kai eri tilanteissa muutenkin, että myös esimerkiksi kuukausisäästäminen tai säännöllinen sijoittaminen, jolloin myöskin tämä niin markkinoiden heilunnan yli eri aikoina tulee sijoitettua, niin lienee yksi, yksi hyvä tapa toimia. Ehdottomasti. Mutta tosiaan, jos ajatellaan sitten osakkeiden sisällä, niin missä meidän mielestä on ne niin parhaat paikat versus huonommat paikat, tietenkin kaikki osakemarkkinat. Liikkuu aika paljon käsi kädessä, mutta eroja on ollut ja voi olla tästä eten, etenkin päin. Uh, yhdysvaltalaiset osakkeet meillä on ylipainossa. Siinä on tietenkin se yhdysvaltalaisen talouden parempi uh, sietokykyinen kuluttajan vahvuus verrattuna Eurooppaan. Siellä ei ole energiakriisiä niin kuin Euroopassa esimerkiksi. Uh, ja myös se, että dollari on melko vahva ja sehän tietenkin. Uh, palaa tähän keskuspankin koronnostoihin ja siihen politiikkaan. Ja myös Yhdysvallat ja dollari on turvasatamia, eli silloin kun on epävarma aika, niin monet sijoittajat sitten suosii amerikkalaisia osakkeita ja dollaria, ja se on semmoinen, tuota, sitten missä on hyvä peesata, että, että pääsee sitten sitä vähän parempaa tuottoa tai vähän pienempää miinusmerkkistä tuottoa näkemään. Toisaalta sitten eurooppalaiset osakkeet meillä on alipainossa ja tässä nyt tämän Pasin puheenvuoron jälkeen, niin ei ehkä ole ihmekään. Mm. Euroopassa se iso haaste on se, että meillä on paljon teollisuutta ja paljon sellaista teollisuutta, joka on hyvin energiaintensiivistä. Ja nämä tehtaat, pystyykö ne edes pitämään tuotantoa yllä näillä energiahinnoilla ja mikä on näkymä sitten, kun globaali kysyntä heikkenee. Ja Kiinan talouskasvu on myös heikkoa. Ja Kiinan talouskasvu ja eurooppalaisen teollisuuden kasvu on hyvin linkittyneitä toisiinsa. Japanilaiset osakkeet ovat meillä nyt äh, ensimmäistä kertaa niin kuin ollut talossa, niin neutraalissa. Elikkä, äh, se on sellainen markkina, joka tietenkin myös kärsii tästä talouden äh, heikentymisestä, mutta toisaalta äh, japanilaiset yhtiöt ovat hyvin, hyvin tällaisia... Äh, Tuota, hyvin sietää riskiä, siellä on paljon käteistä niissä yhtiöissä, ne on hyvin konservatiivisia, siinä mielessä ne on jonkinlainen suojasatama. Ja myös Japanin keskuspankki on yksi ainoa keskuspankki, joka ei kiristä. Japanissa ei ole vielä inflaatioongelmaa, ongelmaa koska siellä ei ollut inflaatiota tai siellä on itse asiassa ollut deflaatiota. Aika, aika monta toista kymmentä vuotta. Eli se nämä inflaatiokurimus, mikä jo, melkein joka paikassa muualla jyllään, niin se ei kosketa Japania. Tätä kautta vähän tämmöistä niin kuin globaalin hajautuksen tuomia niin kuin jonkinnäköisiä lisäelementtejä Joo. Japanin kautta haettu. Ja sitten Japanin osalta se valuutta on hyvin tärkeää, että jeni on heikentynyt valtavasti. Ää, ja ja tuota, jos jeni tässä, me odotamme, että noin vuoden sisällä jeni vahvistuu, mm. jolloin sitten eurosijoittaja, eurooppalainen sijoittaja, joka sijoittaa Japaniin, niin pääsee hyötymään siitä valuutan vahvistumisesta. Aivan. Voitaisiin ihan lyhyesti ehkä ottaa niin koroista niin ne pää, kun no, katsotaan noita sektoreita. Niin... Kyllä. No korkopuolella ehkä se mielenkiintoisin, se on hyvin tämmöinen defensiivinen painotus myös korkosijoitusten sisällä, mutta ehkä se mielenkiintoisin on, että ylipainotetaan paikallisia joukkolainoja. Se tarkoittaa lyhyitä euromääräisiä äh, yrityslainoja, hyvin luottoluokiteltuja tai sitten lyhyitä ää, eurooppalaisia valtionlainoja. Ja sää lyhyt duraatio on se avainsana siinä, koska korot nousee vielä, niin halutaan pienentää sitä korkoriskiä, eli sitä kun korot nousee, niin korkosijoitusten hinnat laskee, mutta mitä lyhyempi paperi, mitä nopeammin se erääntyy, niin sitä pienempi se negatiivinen vaikutus on. On, ja niin kuin nostitte esille aiemmin, että sinne on jo kertynyt ikään sille tasolle, että siellä jonkinnäköinen niin sanottu juokseva tuotto kyllä, papereista kyllä. on olemassa. Just näin. Otetaan tässä vielä katsomassa tuota, niin sektoreihin ennen niin kuin pureudutaan sitten lopussa Pasin kanssa tähän tuota, Suomeen, niin tuota, minkälaisia toimialapainotuksia, miettii osakesijoittajille, niin te, te tuolla näkemyksessä nyt painotatte? Joo, kyllä ehdottomasti nyt on se, se aika, kun pitää ne defensiiviset sektorit kaivaa sieltä esille, mm -hmm. eli sellaiset yhtiöt, joiden liiketoiminta ei ole kovin riippuvaista siitä, mikä talouden kasvuvauhti on. Eli ne on niitä yhtiöitä, jotka myy tuotteita, joita ostetaan joka tapauksessa. Me ostetaan lääkkeitä, vaikka on mikä taloussykli. Me ostetaan ruokaa, me ostetaan lämmitystä, vaikka tietenkin nyt Euroopassa voi olla, että ostetaan vähän vähemmän. Mutta, mutta nämä on sellaisia yhtiöitä, jotka kestää paremmin näissä heikkoina hetkinä, kun, kun markkinat myllertää ja taloudessa näkymät on heikot. Ja alipainotetaan sitten näitä syklisiä yhtiöitä. Siellä on kulutushyödykkeet, perusteellisuus, viestintäpalvelut. Näissä kulutushyödykkeet tietenkin on lomamatkoja ja, ja ravintolakäyntejä ja, ja kaikkia tällaisia, mitkä todennäköisesti ihmisiltä jää nyt vähemmällä, kun ostovoima heikkenee. Mm. Esimerkiksi perusteollisuuden osalta me nähtiin se, se raaka-aineindeksi tuossa yhdessä, yhdessä kuvaajassa, niin tosiaan perusteollisuuden näkymät on heikommat, koska se raaka-aineiden hinnat on myös laskenut merkittävästi. Aivan mutta näillä eväillä tota, niin sijoitusmarkkinoilla tällä, tässä kohtaa. Ja tossa, jos katsotaan vielä tätä kotoista Suomea, joka meillä sitten tässä, tässä tota, niin kotimarkkinana monia mietityttä ja kiinnostaa, niin nyt kun tänään tuli esimerkiksi tämä Pasi teidän julkaisu, tämä suhdanne katsaus, joka keskittyy sitten Suomen näkymiin, niin mitä teemoja tässä Suomen näky, lähiajan näkymistä tota, niin nostaisit? Ja Voin jo alustaa, että täällä on tullut kysymys, että miten Suomen talouden näkymät viiden vuoden kuluttuakin kiinnostaa. Niin tota, mutta aloitetaan tästä tästä tota, niin tämän näkymästä. No, tämän vuoden alkupuoli meni vielä ihan ok, mm. vaikka inflaatio nosti päätä ja kaikkea näitä ongelmia alkoi olla. Mutta nämä vastatuulet on nyt valitettavasti voimistuneet, eli inflaatio on Suomessakin noussut niin korkealle, että se heikentää merkittävästi kuluttajan ostovoimaa. Korkojen nousu tuntuu kuluttajan kuukkarossa. Tämä mukaan, kun sitten asuntolaina tai muunlainen koron tulee, Ö, energia on kallistunut ja ja epävarmuutta on paljon ja sitten Suomen kauppa Venäjän kanssa oli aika merkittävää kuitenkin ennen tätä sotaa Ukrainassa ja sen nyt menettäminen sitten tuntuu myöskin monen yrityksen vientimahdollisuuksissa, että ne vastatuulia on aika paljon ja kyllä näyttää siltä, että me vajotaan jonkinlaiseen taantumaan tässä. On siellä niitä vakautta tuoviakin tekijöitä vähän samoja kuin Euroopassa. Eli meilläkin työmarkkinatilanne on ollut kohtuullisen hyvä niin, että avoimien työpaikkojen määrä on ollut korkealla ja tehdään näitä energiainvestointeja, jotka sitten jonkun verran auttaa. Mutta kaiken kaikkiaan niin bruttokansantuotteen todotetaan supistuvan ensi vuonna. Vienti heikkenee, yksityinen kulutuksen kasvu Pysähtyy siellä ehkä jonkun verran tilaa vielä palveluiden kulutuksen kasvulla ja ruokaa nyt ostetaan, mm. mutta tota, kestokulutustavaroiden osalta voi olla vähän heikompaa, että lykätään kodinkoneiden päivittämistä, jos, jos niin kuin vanhat toimii, niin ei sitten tässä tilanteessa osteta uusia rahaa, tarvitaan sähkölaskun maksamiseen ja asuntolainen korkojen hoitamiseen. Työttömyysastekin voi aavistuksen nousta, mutta se ei nyt tosiaan ole tässä ehkä se suurin huoli se työmarkkina, että ne huolet on siellä miten rahat saadaan riittämään puolella ja, ja, ja tota, viennin puolella. No miten sitten niin pidemmällä ää, tähtäimellä, niin ää, toki se parempi päiväkin koittaa siellä, mutta kyllähän Suomen talouden kasvun näkymät toki niin pidemmällä tähtäimellä on ää, jossain määrin vaatimattomat. Se liittyy siihen, että meidän työikäinen väestö pikkuhiljaa supistuu ja me tarvittaisiin työperäistä maahanmuuttoa ja korkeampaa työllisyysastetta ja näissä nyt on ää, tapahtunut pientä parannusta, mutta ei niin suurta parannusta, että sillä voisi luvata mitään niin hulppea kasvua seuraavien viiden vuoden aikana. Aivan. No mites ehkä tämmöisenä niin loppukaneettina ehkä vielä tässä niin kuin kuulijoille, jos miettii että miten toimia tässä, tässä tilanteessa, niin jos miettii vaikka sitä omaa talouden puskuria ja tätä, näin tuossa nostit esille, että tietysti sitä on hyvä katsoa, että se on riittävän hajautettu, katsoa, että jos on tiettyjä riskikeskittymiä, niin huolehtii, että riittävä hajautettu, ehkä haastavat ajat, niin myös tämä ajallinen hajauttaminen, Tuota, niin eri suhdanteidenkin yli, kun mennään, niin ottaa se pitkä horisontti sinne ja hyödyntää sitten niin kuin erilaisia sijoitushetkiä sitten sen kanssa. Mutta onko jotain muita ehkä tämmöisen taloudellisen mielenrauhan tuota, niin nostoja, vaikka mitä kai sä lähtisit tähän, tähän ottamaan? No, nyt ensimmäisenä tulee kyllä tuosta sijoittamisesta mieleen sen, että kunhan, kunhan se sijoituksiin menevä summa on sellaista rahaa, jota ei tarvitse ihan tässä nyt heti, että on ne puskurit riittävät ja riittää muutenkin sen päivittäiseen ja viikoittaisen talouden hoitamiseen ne omat rahat, niin, niin nämä laskumarkkinat on niitä aikoja, kun tehdään ne tulevaisuuden hyvät tuotot. Eli se, että lopettaisiin nyt sijoittamisen, hmm. jos se vain taloudellisesti on mahdollista, että jatkaa sitä sijoittamista ajallisesti hajauttaen, niin sitä ehdottomasti kannattaa tehdä. Ja se ostaja unohda on hyvä sääntö tämmöisessä laskumarkkinassa. Sitten pitäisi miettiä, että hankkeita, niin näihinkin sitten niitä rahoitusmahdollisuuksia, erilaisia joustoja vaikka liittyen sitten lainamaksuja ja muuhun, niin miten haluaisitte hyödyntää vaikka talouden puskureiden kasvatuksessa, Kyllä. niin näitäkin ollaan nostettu aika paljon esille, niin kannattaa näistäkin sitten kysellä lisää. Kyllä. Mutta hyvä, hei kiitoksia Kaisa, kiitoksia Pasi ja kiitoksia ennen kaikkea teille yleisölle ja ei muuta kuin hyvää syksyn jatkoa tästä eteenpäin ja palaamme taas sitten seuraavissa katsauksissa. Kiitos ja hei.